AK Cleaning morjesta. Nyt ollaan Myllypurossa tekemässä muuttosiivousta 124 ja 5 huonetta. Nyt ei pesty ikkunoita ollenkaan, mutta muuten aika lailla kaikki. Eli tässä ollaan eteisessä. Siellä on WC. Sitten täällä on yksi makkari. Vähän on pimeätä, kun ei ole valoja ja aurinko on laskenut jo. Toinen makkari. Kolmas makkari. Sitten olohuone. Sitten tässä on tämmöinen ruokailutila. Keittiö. Täällä on aika hauskan näköiset lattiat. En ole ennen moisiin törmännyt. Sitten täällä on vaatehuone. Pidempi käytävä, joka päättyy kylpyhuoneeseen. Ja viimeinen makuuhuone. Ja tosiaan nyt on vähän pimeitä, eihän tästä näe kauheasti, mutta se mitä näkyy, niin noin. Ei muuta kuin tchaukkis.